useimmat tutkijat väittävät, etteivät eläimet opi lukemaan. Luovuttajat! Ja nyt palaamme Malibun lukutaitoa lemmikeille rahankeräyksen pariin. Emäntänne Barbie Roberts jatkaa. Kiitos Chet ja kiitos kaikki katsojat, jotka ovat jaksaneet seurassamme jo 38 tuntia. Superfansut avustajamme ovat valmiina ottamaan lahjoituksianne vastaan. Ai mistä sinä soititkaan? Minäkin olen soittanut sieltä. Kas hei, oletko yhtä söpö kuin äänesi? Minä olen. Jep, aivan just. Eli siis 2 vegepizzaa tuplatofulla ja sitten jotain vielä lisäksi sinne. Chelseahän tämän takana on. Mutta hän pyysi apua ja totta kai minä pikkusiskoani autan. Useimmat tutkijat väittävät, etteivät eläimet opi lukemaan. Luovuttajat! Puhutaanpa hetki vakavasti. On miljoonia lemmikkejä, jotka eivät osaa lukea. Ja on pahempikin kriisi. Barbie pitkästyttää katsojat hengiltä. Ja hevonen sanoo, ei mikään ihme näillä hinnoilla. Ryan, tämä keräys pitää kaapata. Ja sitten rap-esitys Midgeltä! Ihan tosi. Alas auton kattoa veivaan, kun ajan ilta pukua ostamaan. Surfaan itsekseen, väsän makrameen, Malibussa elämä kun hymyilee. Ja seuraavaksi Summer tasapainottelee 14 koripalloa. Meidän vuoromme. Nyt Ryan. Kaikki rakastaa mua. Kaikki rakastaa mua. Onko tämä vitsi? Vietäkää päivää katselleen mua. Voi ei! Halo? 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 Ja sitten huutokauppataan treffit Barbin kanssa! Että rahankeräys voidaan lopettaa ihan kokonaan! Kuten kuulitte, se oli siinä katsoja. Ja muistakaa leikata lemmikkinne. Tai siis viekää ne kirjastoon. C-A-R-S-O-N. Selvä. Ja sitten vielä luottokorttinen numero. Selvä. Ja... 3415. Selvä. Kiitos sinulle, Chelsea. Tai siis neiti.